I would like to ask Kimmo Koskeniemi. Ole hyvä. Hyvin kiitollinen tästä tilaisuudesta päästä tänne puhumaan. Puhun tutkimuksen puolesta. Asiat on hyvin monimutkaisia, mistä tässä on kysymys. Koitan yksinkertaistaa. Lähden siitä, että maailma on muuttunut. Ennen oli kirjastot. Tiedot oli tutkijoiden saatavilla. Riitti, kun tutkija löysi kirjan, painoi mieleensä tai kenties muistiin pani tarvittavat asiat. Mutta maailma on muuttunut. Nyt on valtavasti suurempia määriä tietoja, joita tarvitaan ja käytetään. Siis voidaan puhua sadoista tuhansista kirjoista ja vuosikymmenien, vuosisadankin lehdistä ja siitä tiedosta, joka on sinne hajautunut. Ja tätä ei voi vain lukea läpi niin kuin ennen. Sen voi kyllä lukea läpi, mutta siihen tarvitaan tietokone. Ja tietokoneeseen tarvitaan näitä digitaalisia kopioita, ja tekijänoikeuslaki Suomessa juuri nyt rajoittaa tätä. Ja ilokseni kuulin, että eteläisessä naapurimaassamme Virossa ollaan juuri tekemässä tämän suuntaisia uudistuksia ja osittain kai tehtykin, mutta vertaan tässä USA:han, jossa meillä on toiset periaatteet, jossa lähtökohta on, niin kuin äsken juuri kuulimme, se, että käyttää saa, mutta ei saa tuottaa vahinkoa. Otan esimerkin. Sanottiinko ennen, Yhdysvallat olivat, vai onko aina sanottu Yhdysvallat oli? Jos olette sattuneet kuulemaan, Google teki tällaisen Ngram-sovelluksen, josta englannin kielelle tällaisia asioita voi kuka tahansa katsoa. Sieltä löytyy, sen takaa löytyy lähes tulkoon, sanotaan ei kaikkea, mutta valtavan hyvä niin kuin osa kaikesta siitä, mitä on julkaistu englannin kielellä. Eikä tällaisia asioita voida millään muotoa ratkaista, eikä sanotaan kielen kehitystä tutkia, ellei tällainen ole sallittua. No, tämä USA:n fair use-periaate sallii kopioiden tekemisen, kunhan sillä ei tuota vahinkoa. Ja tämä, tuottaako se vahinkoa, ratkaistaan oikeudessa. No nyt USA:ssa oikeusistuin on vahvistanut, että näin saa tehdä sen takia, että siitä ei ole vahinkoa näyttää ja että siitä on hyötyä tutkimukselle. Voidaan tehdä mielekästä tutkimusta. Jos heitän kuulijoille kysymyksen, mitä arvelette, että suomen kielen sana päivällinen tarkoittaa, mihin aikaan olisitte syöneet päivällistä, jos olisitte eläneet kaupungissa tai maaseudulla vaikkapa 80 vuotta sitten. Miettikää sitä. Suomessa tämä ei onnistu. Siis tällaista sovellusta ei voi tehdä oikeastaan Suomessa, koska kirjojen ja lehtien digitointi on ylivoimaisen hankalaa. Jokaisesta kirjasta esimerkiksi täytyy erikseen löytää tekijä. Tekijä saattaa, tai ellei ole varmaa, että tekijän kuolemasta on 70 vuotta kulunut. Tekijä on voinut elää 70 vuotta kirjoittamisensa jälkeen, ja tarkoittaa, että joskus vuonna 1940 kirjoitettu kirja alkaisi olla vapaa vuonna 2100. Selvä. Toinen esimerkki liittyy tekoälyyn. USA:ssa on tämmöinen hyvin suosittu TV-ohjelma Jeopardy, joka on sellainen, että siinä on kilpailijoita, ihmisiä. Niille sanotaan vastaus, ja niiden pitää keksiä, mihin kysymykseen se on vastaus. Tämä on kovin suosittu. No, IBM teki hiljan Watson-nimisen tietokoneohjelman, johon oli talletettu valtava määrä kirjallisuudesta, teksteistä ja lehdistä löydettävää tekstiä, josta oli eristetty kysymyksiä ja vastauksia.
siis ei kopioitu, mutta niillä oli kopio, josta ne teki tämän, nämä niin näitä kysymyksiä ja vastauksia. Ja sitten oli helmikuussa 2011 oli suurta julkisuutta saanut kilpailu, jossa televisio-ohjelmassa nämä parhaat siihenastiset voittajat kilpaili tietokoneen kanssa. Ja tietokone voitti. Mutta tätä siis ei saa tehdä Suomessa sen takia, että tehdäkseen näitä niin kuin materiaaleja, joista näitä tietoja voisi eristää, täytyy tehdä tietokoneen muotoinen digitaalinen kopio, ja tätä ei saa Suomessa nyt tehdä. USA:lla ja näemme Virolla on valtava etu siinä mielessä Suomeen nähden, että Suomen nykyinen tekijänoikeuslaki kieltää melko kategorisesti tekemästä digitaalisia kopioita. Erityisesti jos olen tutkija ammatiltani, niin kuin minä, ei käy. Jos on kyseessä yliopiston laitos, ei käy. Ainoastaan yliopiston kirjastolla on tällainen oikeus, mutta silloin sen pitää pysyä siellä kirjaston seinien sisällä. Suomen hyvin yksityiskohtainen lainsäädäntö jopa näkee vaivan sanoa, että yliopiston kirjaston rajat kulkee siinä rajat. Ei saa tulkita, että Helsingin yliopiston tilat olisi Helsingin tai kansalliskirjaston tiloja. Ja nyt siis kopioiden tekeminen, eli tai digitoinnin pitäisi olla välttämättä, niin kuin se on tarpeen, ja sitä pitäisi voida tehdä siten, että sillä ei vahingoiteta teosten omistajia tai näiden oikeuksia. Ja nyt sitten mä käytän tämmöistä termiä kuin pimeä vuosisata, se on 1900-luku Suomessa. Sitä ei voi tutkia sen takia, että ei voi tutkia. Nykyinen laki liioittelee sillä lailla, että itse asiassa useimmat kirjat, joita Suomessa on julkaistu, on kaupallisesti aivan vähämerkityksisiä. Muun muassa sen takia, että kirjakaupat ei myy tai edes tilaa pyynnöstä 5 vuotta vanhempia kirjoja. Siis niitä ei saa ostaa, niitä ei saa mistään. Ne on painettuna kyllä kansalliskirjastossa ja jossain muualla, mutta niitä ei saa. Mutta niitä vahtii tämä tekijänoikeuslaki mahdollisesti 140 vuotta niiden kirjoittamisen jälkeen, tai 100 vuotta, tai jotain muuta. Ja kuitenkin ne on niin kuin sanotaan niiden, joiden omia, niin niiden kannalta se voi, ne voi olla täysin niin kuin sanotaan yhdentekeviä, että mieluusti nähtäisi, että niitä saisi käyttää tutkimukseen. Ja ennen kaikkea on huomattava, että silloinkin, kun niillä teoksilla on arvoa, jos vaikka ajattelisi, että haluaisin tutkia Rimmisen pussikaljaromaania ja kuinka lahjakkaasti ja hienosti hän keksii siellä uusia suomen kielen sanoja. Eikä, tai on hyvin vaikea. Mutta nyt on siis se, että meillä on keinot olemassa, millä me voidaan aivan hyvin järjestää tutkimuskäyttö niin, että me emme uhkaa näitä sanotaan taloudellisia oikeuksia. Me voidaan suojata silleen, että vain identifioidut, varmistetut henkilöt käyttää, jotka ovat tehnyt sopimuksen siitä, mitä saa tehdä, mitä ei saa. Mut sanon pari sanaa omasta alastani, joka on kieliteknologia. Ja siihen tarvitaan näitä kieliaineistoja, usein hyvin suuria. Teoksia ei siellä yleensä käytetä lainkaan teoksina, siis kannesta kanteen, vaan sieltä eristetään erilaisia säännönmukaisuuksia ja tietoja ja muita. Tämä mainittu Jeopardy-asia, niin kuin voisi ajatella suoraan, että se on mielenkiintoinen siinä tapauksessa, että haluttaisiin esimerkiksi yleisöä palvelevia sovelluksia, joista täällä on aikaisemmin ollut puhetta. Sovelluksia, joilla voisi esimerkiksi saada kysymyksiin järkeviä vastauksia, eikä ainoastaan hyviin vastauksiin
järkeviä kysymyksiä. Mutta tämän lakialoitteen tehtävänä olisi se, että näin voisi tehdä myös Suomessa, erässä toisessa maassa voi. Eli tut. Kysymys on tästä niin sanotusta tutkimuspoikkeuksesta, joka oli täällä ainakin etelänaapurissa tulossa, ja näin oli sanottuna. Nyt joku sanoi, että Suomessa edellisessä laissa, jota minä kritisoin, oli niin sanottu sopimuslisenssi. Tätä on kokeiltu, se on aika hidas, kömpelö ja kallis, ja tällä tavalla ei ratkaista tätä tutkimuksen ongelmaa. Eli siis se voidaan sopia jotain yhtä tiettyä tarkoitusta varten, mutta se on kahle, joka estää vapaan tutkimuksen. Eli toivotaan, että tämä laki, niin kuin, lakialoite johtaisi selviin muutoksiin. Sitten mä haluaisin vielä kerran tähdentää, että tekijänoikeuden vanhat periaatteet on edelleen aika hyviä. Mitä vanhempia, sitä parempia. Mitä uudempia, sitä kyseenalaisempia. Ja nimenomaan siis tämä ajatus siitä, että kysymys on siitä, että tutkijan pitää voida käyttää tietoa, joka teoksissa on. Tekijänoikeuslaki suojaa muotoa, ei sitä sisältöä. Eli tutkimuksen pitää päästä sinne. Tutkija ei tänä päivänä voi lukea kannesta kanteen kirjoja näin, se lukee niitä tietokoneella. Tämän täytyy jatkossakin olla mahdollista myös Suomessa, ei vain toisissa maissa. Eli nämä monet ongelmat on niin kuin siinä, että tämä nykyinen laki on kovin yksityiskohtainen, mutta syntyessään jo vanhentuneen, tai edustaa vanhentunutta näkemystä teknologiasta. Selvä, tässä kaikki. Kiitos. Kiitos professori Koskenniemi.